Huomenta ja tervetuloa mukaan mun päivään. Täällä ollaan nyt lentokentällä. Mä tulin justiinsa kahville. Kello on tosiaan 9 ja lento lähtee about tunnin päästä. Äiti ja iskä heitti mut äsken kentälle ja nyt sitten pääsin justiinsa kaikkia turvatarkistuksia läpi sun muuta. Ja nyt aamukahvia. Lentäminen on niin tylsää puuhaa, niin mä ajattelin ottaa teidät mukaan tänne. Saan edes jotain viihdettä tähän matkan ajaksi. Ensimmäinen lento on Dohaan ja sitten sieltä Sydneyin suoraan, eli vaan yksi vaihto. Yes! Moi! Hyvä matka! Welcome on board this Qatar Airways flight. Moderni tää kenttä. Täällä on kaikki telkkarialueita ja tietsikoita ja kaikkea mahdollista. Ihan jees. Onneksi täällä on ilmainen wifi. Täällä on aika paljon kaikkia kauppoja ja kaiken keskus on tämmönen huikea nalle. Mä just tajusin, että mulla ei mitään käsitystä tästä hintatasosta. Vois ehkä selvittää. No niin, kello on 7:30, eli vissiin 6:30 Suomen aikaa. Mä oon täällä Dohan kentällä. Vielä on 1,5 tuntia seuraavan lennon lähtöön. Sori, jos tää olemus on vähän tämmönen hikinen ja rähjääntynyt. Pikkasen alkaa väsyttää. Tosiaan seuraava lento on sen 14 tuntia. Odotan jo kauhulla. Toi eka lento meni ihan hyvin, kun se oli vaan sen 6 tuntia. Ja just katsoi pari leffaa ja kaikkea tällaista. Kattelin maisemia. Se oli ihan ok. Mutta toi pidempi lento ei oikein inspaa. Mutta onneksi tosiaan tässä on vaan yksi vaihto. Se on tosi kivaa. Mulla on ihan semmonen epätodellinen olo, että ei tunnu yhtään, että olisi lähdössä vuodeksi mihinkään. On vaan semmonen, että no mä lähden tässä jonnekin pikkulomareissulle, mutta ehkä se sitten huomenna iskee tajuntaan, kun pääsee perille. Tai sitten ei mitään tietoa. Täällä mun 2 vanhaa lukiokaveriin, jotka on Uudessa-Seelannissa reissaamassa. Ja nyt ne on pari päivää täällä Ausseissa, joten meillä oli pari päivän päästä treffit. Mut siis ihan hullu, mitä maailma on niin pieni, että täältä vaan löytyy kavereita yhtäkkiä. Ja siis mikä tuuri oikeesti, koska mä kerran menin bussipysäkille, mutta mä huomasin, että mun kameran jalka oli jäänyt vessaan ja lähdin hakemaan sitä. Ja jos mä en ois mennyt, niin en mä ois törmännyt noihin tyttöihin. Ihan crazy. Mutta nyt seuraava bussi lähtee tosiaan 20 minuutin päästä, joten mä tulin hetkeksi tähän sisään istuskelemään, koska täällä on wifi. Ja sitten mä lähdin kämpille. Väsyttää ihan sairaasti, mutta onneksi koneesta tuli kuitenkin nukuttua jonkun verran, niin eiköhän tässä vielä pysy hereillä jonkun aikaa. No niin, mä sain kamat jo suunnilleen purettua. Ihanaa, kun ihan kunnon vaatekaappi. Täältä löytyy kenkiä, kiva tää varjo, värit flip-flopit, tennarit, paltsut, ihan kunnon lenkkarit ja sitten paremmat tommoset sandaalit. Sieltä löytyy mekkoa, huitulaa, muutama tommonen pikeinen paita, huppari, neuletakki, sitten tämmönen vähän niinku farkkupaita, ohut melkein läpinäkyvä paita ja sitten on pari tällaista huitulaa. Tässä toisessa on hopsut ja tää toinen on tämmönen pidempi punainen ja sitten on vielä ihan kunnon tuulitakki, joka pitää myös sadetta. Täältä löytyy kosmetiikkaa, elektroniikkaa, juttuja. Täältä laatikosta löytyy housuja, farkkusortsit, tommoset värikkäämmät sortsit, leggingsit ja juoksutrikoot ja sitten pari tommoset vähän niinku treenisortsit. Täällä taas on paitoja, pari teepaitaa, treenipaitoja, muutama toppi. Siinä se oikeastaan oli. Mä teen paremman kämppäesittelyn sitten, kun on valosaa. Nyt täällä on niin pimeätä, että en viitti noita yleisiä tiloja ruveta kuvailemaan. No niin, mä oon nyt tosiaan perillä täällä Sydneyssä. Pääsin tänne kämpille.
ja löysin tänne onneksi ihan hyvin. Lennot meni loppujen lopuksi yllättävän helposti. Mä pelkäsin sitä 14 tunnin lentoa, mutta sekin meni tosi nopeasti, kun katsoi vaan pari leffaa ja sitten nukkui aika paljon, niin se meni ihan hyvin. Oli kans ihanaa, että se keskipaikka oli tyhjänä, niin siinä oli niin paljon enemmän tilaa nukkua sitten. Varsinkin kun mun edessä oleva mies päätti laittaa sen tuolinsa melkein niin kuin makuuasentoon silleen, että kuumat teet meinas lentää mun päälle. Se oli todella kiva. Mut onneksi siinä oli sitten 1,5 penkkiä tilaa, niin mahtui ihan hyvin olemaan. Kentältä mä otin bussin tänne Randvickiin, missä tää kämppä on. Eli tää on 6 hengen soluasunto ja tässä oikeasti tässä huoneessa asuu yksi suomalainen tyttö ja mä Facebookin kautta löysin tän huoneen. Oikea asukki lähti siis Uuteen-Seelantiin reissaamaan kuukaudeksi, niin mä sain siksi aikaa tän sitten. Tästä alueesta mä en osaa sanoa vielä oikein mitään. Tää on vähän niinku Sydneyn keskustan ulkopuolella, mutta aika lähellä kaikkia niitä rantoja, eli tästä pitäisi olla ihan kävelymatka beachille. Ulkona oli jo niin pimeätä, että bussistakaan ei hirveästi oikein nähnyt mitään, joten huomenna pitää lähteä sitten vähän tutkimaan ympäristöä. Mä yritin kuvata tämän reissaamisen aikana kaikkia pieniä pätkiä sieltä sun täältä, mutta musta tuntuu, että mä oon ollut niin reissuväsynyt, että mä en tiedä yhtään mitä siellä on oikein tullut. Toivottavasti mä saan tästä jotain editoitua. Tosiaan kun tuolla oli niin pimeätä jo ulkona, niin oikein yhtään tajua, että on Sydneyssä. Mulla on ihan semmonen olo, että en mä tiedä missä mä oon. Mä kävin just suihkussa ja nyt mä menen pesemään hampaat mun upealla koala hammasharjalla. Ja sit mä menen vihdoin nukkumaan. Vaikka lennolla tuli vähän nukuttua, niin väsyttää ihan sikana. Joten mä lopetan tän nyt tähän näin. Laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte tästä sillisalaatti-videosta. Ja kertokaa ihmeessä alas kommentteihin, jos teillä on jotain idiksiä, mitä kannattaa ensimmäisenä tehdä Sydneyssä. Ei mulla muuta, joten nähdään ensi videolla. Moikka!